Mennään lehdistötilaisuuteen Sotkamon Jymy vastaan Kouvolan pallolle. Ensimmäinen jakso Jymylle 4-3, toinen Kouvolalle 0-4. Superia ei nykyään runkosarjalta pelata, mennään suoraan kotareihin ja siinä toisessa kotarissa 1-2. Kouvolalle ykköspalkittu Tommi Mäntäystä. Yksi kunnari, kaksi tavallista, kaksi tuotua juoksua. 8/8 sisäpeli. 100%. Aika komia peli tänään sinulta. No joo, tietysti alkuun muutamalla koukulla kentällä ja pompulla, että lähti niin kuin hyvin rullaamaan ja sitten se nyt ei mikään superhyvä lyönti ollut sinne kolmosluukkuun, että siinä Mese Heikkinen taisi vähän ottaa painoja keskelle, että ei se niin hyvä lyönti ole, että se läpi sai mennä, mutta hyvä niin ja se auttoi tai vähensi varmaan sitten painetta tuolta ulkokentältä sitten, että johdetaan 4-0, niin sitten se jakso oli vähän niin kuin silleen se siinä, vaikka toki yhdessä vuorossa aina se 4 voi tulla ja vähän enemmänkin, niin hyvä niin. Minkälaista se oli pelata vajaa pari tonnia yleisöä ja plus 26 ja käytännössä ei tulla virjettäkään? No siis tämähän on ihan mahtava, tämä varsinkin kun on uusittu stadion ja tämä on aina ollut hieno paikka pelata ja varsinkin kun niin kuin on tasasta vääntöä, tuo ensimmäinen jakso oli ihan niin kuin sinänsä kolikoheitto, että kumpi sen vie, että tosi tasainen ja sitten toinen jakso tietysti ehkä tilanteiden valossa meille vähän repsahti, että näkyy tämä kolmosti on tätä ero tässä, mutta kuitenkin se, että kun mennään suoraan se kotariin, niin tasainen vääntö siinä mielessä. Kiitoksia Tommi Mäntäystä. Jymyn ykköspalkittu Roope Korhonen, 3 lyötyä juoksua. Miten summaat sinä oman pelin ja koko illan matsi? No tasaväkistä vääntöä ensimmäisellä jaksolla, mutta tuossa jos tosiaan katsoi, että meillä 6 tilannetta, niin eihän sitä, Iiro varmaan puuttuu tuohon toiseen jaksoon, ei ole minun asia, saa pelinjohtaja puhua, mutta laskeva trendi on meillä ollut niin peli käyrässä, että se on niin tavallaan se huono puoli. Ja jaksolla pystyy lyömään riittävät juokset, mitkä pitikin lyödä, ja kotarissa en pystynyt, niin se ei oikein minua tyydytä. Mites tästä oma nollataan perjantaina kotipeli Kiteitä vastaan? Sanoit, että siinä pelin sisällä on taso vaihdellut, niin mitä pitää muutamia päiviä aikana tehdä? No siihen varmaan valmennusjohto tekee ne lääkkeet ja jokainen pelaaja kyllä pitää vähän peilikin katsoa, ettei se pelkästään valmennusjohon sitä hommaa käännetä, että kyllä meidän pitää pystyä 2 tasaista jaksoa pelaamaan ja tällä hetkellä sitä eteenpäin. Löytyykö lehdistöllä kysymyksiä ykköspalkituille? Ei löydy. Kiitoksia Tommi Mäntäystä, kiitoksia Roope Korhonen, päästään pelinjohtajat sitten. Seuraavaksi Estradille. Pöydästä loppuu tilaa keskenään. 4-3 ensimmäinen Jymylle, tiukkaa vääntöä, toinen 0-4, niin kuin tuossa Mäntäystän Tommi. Hyvin löytyy sopu siinä viuhkojen kanssa. Tommi kertasikin, niin lyönti läpi, mikä ei välttämättä nyt kunnarin arvoinen, ehkä olisi pitänyt olla. Ja sitten mentiin kotariin ja myöskin tasaista vääntöä. Petri, Tuua, summa sinä. Onko illan kohtaaminen? No, oltiin alusta saakka ihan hyvällä jalalla ja pelattiin ihan hyvin, mutta Rope löi kyllä ihan vastustamattomia lyöntejä siihen ekan jaksoon. Ne oli ihan mahtavia siivuja ja meillä siinä oli paikat oli sitä ekan jaksoakin kääntää, mutta sen verran, ehkä vähän meillä on nihkeitä välillä ollut, niin ehkä se sitten siitä, että ei ollut kääntäjäksi. Sitten toisella jaksolla päästiin eteen ja sitten ulkopeli pelasi hyvin, että vaihtelainen peli oli hyvä ja sitten Rope ei päässyt lyömään, niin se oli ehkä sitten se toisen jakson juttu ja sitten nuo kotarit, niin kyllä ne on vaikeita. Tämä oli nyt ensimmäinen voitto meille ja ekakierroksella kumminkin 5-1 juoksu Sotkamossa, niin ei sen usko mennyt, mutta siinä kumminkin tiesi, että sen pitää aika hyvin pelata, jos meinaa jatkoon päästä. Ja sitten toisessakin, niin sitten viimeisenä niin me tulee hyvän lyönnin. Niin. Mutta ehdottomasti ansaittiin voitto tänään. Minkälaisia asioita tästä otetaan mukaan ja minkälaiset vielä parannellaan jatkoa ajatus? No kyllä ulkopeli on hyvä. Että yksi huono jakso meillä on tänä kesänä ollut. Sisäpelissä on niitä parannettavaa. Saukko on tullut nyt 2 peliä pelaamaan ja pelannut tosi hyvin, purkanut tuota yksitilannetta. Niin omalla tavallaan tuonut meille pienen lisän siihen tai ison lisänkin tuo sisäpeliin, niin ei tarvii nikkasen olla vaihoissa, niin saa lyödä kukkoa kotiin. Niin. Silleen se on ihan hyvä, että sisäpeli vähän pyörähti sitä. Tämä on kova viikko, että keskiviikko tahkoa vastaan jo, niin tästä eteenpäin. Kiitoksia Petri Kuva. Jymyn pelijohtaja Iiro Haimi.
tuossa jo lukematon muuten käyty läpi, mutta Rootokin vähän valotti, että 6-3 tilannetta teille tänään ja vastustajalle 16. Miten niputat ottelun? Ensimmäinen jakso oli sitkeetä, että siinä koko ajan vähän perässä ja aina tultiin tasoihin. Viimeinen vuoro saatiin pidettyä nollassa ja sitten mentiin ohi, että se oli hyvä tasainen vääntö, mutta se oli tärkeää, että piti voittaa se jakso. Ja sitten toinen jakso, niin se eka vuoro lähti jo huonosti, että se katkesi jo kolmoseen. Ja sitten se oli vaikeeta, vaikka yksi oli ero ennen sitä mäentaustan lyöntiä, niin sitten kun se meni, niin ei muutenkaan oikein pyörinyt ja olet neljä perässä, niin hankalaksi menee. Sitten kotareissa niin yksi laskettu siihen, niin kyllä sillä pitää pystyä voittaa. Että hyvä takatilanne pelaaminen oli meillä sekä vastustajalla, mutta jos yhden lasket, niin kyllä pitää pystyä siinä, niin kuin se momentum on ja se pitää pystyä ottaa. Että silleen niin otteluja, vaikka puhutaan, että kotiutuslyöntikisat on vähän semmoista ja tämmöistä, mutta tässä pelataan kuitenkin voitosta. Ja mitä pidemmälle kausi menee, niin sen tärkeimmäksi ne voitot muuttuu, niin sillä tavoin olen pettynyt, ettei pystytty siinä kotiutuslyöntikisassa niin kuin yhtä enempää tekemään. Oliko siinä vähän lyöntiratkaisut nyt sellaisia, mitä ennakkoon puhuttu, vai tuliko ne vaan siinä tilanteessa pelaajilta itseltä? No oli siellä ratkaisuja, mitä oltiin ennen peliä kautta, että mitä voidaan käyttää ja näin, mutta yritettiin osittain vapaalla ja sitten yritettiin myös hyökätä, mutta ei riittävästi ollut laatua sit niissä, mutta ehkä sitten toi, mikä nyt ehkä isommin tässä kohtaa, niin toi meidän toisen jakson niin kuin pelaaminen, että sitten kun se meni hankalaksi, niin ensimmäiset lyönnit oli paljon laittomia ja jäätiin viimeiseen, sitten kun olet perässä, niin se peli vaikeutuu siitä, niin se on ehkä asia, mihin pitää enemmän tarkentaa. Löytyykö lehdistöllä kysymyksiä pelijohtajille? Päätä pyöritellään. Kiitoksia Iiro Halmi, kiitoksia Petri Tuua, lehdistöllä sun päätä. Kiitos.